Hyvää iltaa. Minä olen Kai Erik Husenius ja tämä on UFO-nurkka. Tämä kaveri tässä vieressäni on Ari Hyyppä Kiteeltä. Hän on UFO-tutkija. Hänen kertomansa mukaan hän oli viime syksynä käymässä Helsingissä. Hän oli nauttimassa iltateetä vanhan kuppilassa, josta poistui vahtimestari Rundqvistin saattelemana 3 sepän patsaalle, jossa hän alkoi ottaa kontaktia ulkoavaruuteen. Mitä oikein tapahtui? No, mulla oli todella rajukko UFO-kontakten. Nimittäin 2 humanoidia kaappasi minut alukseensa. Minkälainen alus oli? No, se oli sellainen sininen alus, jossa vilkkuivat nämä valot siellä ylätasossa. No niin, 2 todella ronskia humanoidia tuli ja tarttui minua niskasta ja paiskasivat minut sinne aluksen lastirumaan, jossa oli myös ilmeinen koirahumanoidi, joka nuoli minua naamasta. Ja sitten alus irtautui maan vetovoimasta ja lähti kohti Tölöä, eli Tölikkää. Minä vaivuin siinä vaiheessa kosmiseen avaruusuneen, josta heräsin sitten yllättäen, kun alus telakoitui emäalukseensa rajusti vavisten. Ja tuolloin minä aloin voimaan todella pahoin. Ja minun suustani lähti ikään kuin sellaista avaruusliejua, joka oli jonkinlaisilla, sanoisinko, makkarapaloisin näköisellä avaruuskimbaleilla kyllästetty. Huhhuh, olipa tarina. Kyllä, näin minä ajattelin. Ja aamulla vielä suustani lähti kummallista avaruushöyryä, kun minä heräsin tuolta starttipubista. Ja minusta oli myös otettu erilaisia jotain koepaloja, nimittäin otsastani puuttui markan kokoinen läntti. Ja hampaani heiluivat todella hälyttävästi. Kiitos Ari Hyyppä. Tämä oli siis UFO-nurkka ja te voitte lähettää meille omat kokemuksenne. Ja muistakaa, me emme ole yksin. No ei todellakaan olla yksin. Meitä on täällä monta miljoonaa. Ei yksin voi kukaan.